Eli moikka moi taas kaikki. Tänään olisi ilmoitella tästä haasteesta ja käydään sääntöjä läpi. Tosiaan, eli keskeltä pitäisi lähteä. Täältä keskeltä pitää lähteä hyökkäämään. Eli tarkoituksena kannattaa hakea TH, hakeutua TH. Siitä saa niin kuin, periaatteessa, jos saat yhden tehon joku muu saa tästä haasteesta 50%, niin sä voitat. Mutta jos joku saa 2 tähteä tai 3 tähteä, niin sä voittaa. Ja täältä muualta ulkoilta ei saa lähteä hyökkäämään, mutta muuten se on häviö. Tai ehkä voi antaa uudelleen hyökätä. Mutta täältä keskeltä pitää vaan hyökätä. Täältä keskeltä. Ja niin. Tällainen biisi. Mä en paljasta, missä pommit on. Mutta ehkä näette saatte tietää, missä ne on, tai arvaa. Ja sitten X-Poin. Täällä on tällaisia jänniä, ja Infernet on täällä, ja Mortarit on täällä, ja täällä on jänne peissi. Saas nähdä, ketä voittaa. Elikkäs huomenna, eli tiistaina. Mä en varmaan, että onko se tiistaina, että pystyykö sitä peissi vielä pistä silleen, että voi hyökätä. Kokeillaan. Okei. Okay. Käydään tuolla. Pistetään tämä aktiiville. Taas kukaan nähnyt noita äsken noita. Okei, okay, eli jos pistää niin tässä on yhden päivän odotusaika. Tehdään silleen, että keskiviikkona. Kello 4. Niin, keskiviikkona kello 4. Tulkaa tänne onlineen. Ja jos te ette ole vielä mun kläänissä, niin liittykää tänne. Te voitte tulla ihan väliaikaiseksi tai sitten voitte tulla ikuiseksi tai niin kauks kuin haluatte. Mut kumminkin tää haaste on ja niin. Keskiviikkona kello 4. Ja sen säännöt mä kävinkin läpi, että keskeltä pitää vaan hyökätä. Ja voittaja saa päättää, että mikä mun seuraava video tulee olemaan, mutta se oli ihan mikä peli, mutta se pitää olla kännykällä, koska mun tietokone, se ei oikein pyöritä mitään FPS-pelejä. Se on mennyt vähän huonompaa kuntoon. Joten, niin. Myöhemmin me saatetaan tehdä vähän isompi kiveä, vai ehkä tai paypaleita tai lahjakortteja, mutta nyt on tällaista. Toivottavasti tykkäsit videosta. Tää on vähän lyhyempi. Pistäkää likkeen ja tilatkaa ja kommentoikaa. Se olisi moro.